Moi vaan, me ollaan Viipurin koirien aktiivit Jessica ja Tessa, moi. Moikka. Me ollaan nyt matkalla tarhalle. Eli kello on nyt jotain puoli neljä abouttia rallaa ja me lähdettiin nyt Tampereelta. Nyt lähestytään rajaa. Tullissa meni kaikki tosi nappiin, että vaikka siinä tietysti aikaa menikin melkein pari tuntia kun odoteltiin tuossa jonossa, mutta itse tarkastustoimenpide oli erittäin nopea, että No niin, nyt lähestytään tarhaa ja tässä näkyy pikkusen tän kylän ympäristöä. Tästä on tarhalle ihan vaan pari minuuttia enää. Siellä on heti ensimmäisenä hiski tossa ketjun päässä ottamassa meidät vastaan. No niin, eli nyt ollaan vedetty tarhakamppeet päälle ja auto purettu lahjoituksista. Me ollaan saatu ihan hirveästi lahjoituksia tuotua tänään, et ihan tosi mahtava juttu. Nämä on kaikki Tampereen seudulta, mitä on tullut, kiitos vaan lahjoittajille. Siinä on ihan tuotiin aikuisille koirille ruokaa, penturuokaa, kissanruokaa, leluja tietysti tuotiin hirveät määrät ja petitarviketta ja ruokakuppeja, märkäruokaa. Et osat me jaetaan tässä itse suoraan tarhoihin ja nomitetaan koiria, mutta osat sitten menee tuonne varastoon, niin antavat sitten koirille, kun tulee seuraavan päivän ruoka-aika. Eli tältä tarhan ympäristö näyttää. Siellä ketjun päässä haukkuu toi rymy. Ja jos joku kuulee jotain täältä melun läpi, niin tässä on kummikoirat Katu ja Toto. He onkin onnekkaita poikia ja he pääsee sitten ensi viikon kyydissä Suomeen kotihoitoon. Tässä on sitten tuo pentutalo. Nyt kun tuotiin naperoon, niin vähän leluja tulla syömään. Viime viikon luovutuksessa saatiin yhdeltä kodilta tämmösiä ihania palloja, niin tuotiin ne nyt sitten tarhalle. Ja annetaan täältä innokkaille leikkijöille. Tässä Tessa antaa tommoista starteria tommoselle vähän kipeen oloselle koiralle ja sitten se sai tätä puppy boosteria, että vaikkei se nyt ihan pentu oo, mutta ihan hyvää tekee, kun on sen verran hoikassa kunnossa. Siinä on Junnu ja Joona veljekset. Niistä ei ole kyllä valitettavasti yhtään hakemuksia oikein tullut, vaikka ne on aivan ihania poikia, mutta kai ne on sitten sen verran tavallisen näköisiä, ettei kukaan huomaa niitä, vaikka niistä joku saisi kyllä aivan mielettömän ihanat perheenjäsenet. Sitten uudet pentutarhat. Tosiaan yhdistykselle tulleiden lahjoitusten avulla. Nämä nyt ihan tuoreet ja siellä on ihan valitettavasti aika paljon asukkaitakin tällä hetkellä. Ja Tuohon on saatu lahjoituksena tuommoista ihan todella laadukasta emopenturuokaa ja tuotiin nyt sitten toi 20 kilon säkki tähän näille pienille, kun ne sitä tarvii kaikista eniten. Tässähän meillä on tää klinikkaparakki, mikä nyt on sitten vielä vähän keskeneräinen ja
tuolla rakennetaan ja vähän rempataan noita tarhoja. Siellä on työmiehet. Että kovasti täällä uudistellaan koko ajan. Ai, räppität sitä kivempiä kuin sienen herkkiä. Nyt rupeaa olemaan tarhapäivä pulkassa sitten ja aina vähän sellainen samanlainen olo, että takki on aika tyhjä kun täältä lähtee ja ajatukset jää tänne tarhalle vielä pariksi päiväksi, mutta tämmöistä tää on. Seuraavaa kertaa taas odotellessa kyllä. Niin. Ja tää homma on vähän semmoista, että tähän jää koukkuun, että kun täällä käy kerran, niin sitten täällä on pakko käydä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan.